Meni V7.0 patch noteit. Siinä tosiaan noi traileritkin katsottiin. Season 7 tulee, jees jees, uusia alueita. Katso mitä Battle Passissa on. Tässä on tää Season 7 traileri. Katsotaan vielä kerran tää, niin saadaan tohon vidillä. Eiköhän ne lentokoneet tuu kans sinne Battleroille. Koska tää on Battleroille video, että tässä niinku lentokoneita. Ja season trailerissa oli, tai teasereissa oli lentokoneita. Meitsi saattaa hommaa se Battle Bundle. Tos oikeesti nää tulee Battle Royaleen. Nää tulee Battle Royaleen niin varmasti. Ja sitten oli vielä tää Battle Pass. It's a new season and that means a brand new battle. Ja tää nyt on, onks tää, ja onhan tää nyt saakeli, no niin. Kyllä tää on Battle Royalessa nää lentokoneet, tuo näkyy 75 hengissä. New season, and that means a brand new battle pass. The season 7 battle pass features over a... Mikara, mitä täällä näkyy? Joku hamster, onko se lemmikki? Heirittävä burgeri. Toi on jännän näköinen, toi yrkki. 100 unique cosmetics to earn... Miten tossa näkyy? Eiku aah, se on tossa toi onesi. Eiku muuten, hei, toi ei välttämättä oo Battle Passista toi onesi. En tiedä, onko. Instantly unlock brand new... Tää on kyllä vittu ihan. Mut tää on ihan siis. Outfits, Zenith and Lynx. Plus, if you opt in for the Battle Bundle. 10,000 V-Bucksin arvonen. Sit tässä on 14,700 V-Bucksin. What? Battle Bundle, you'll get Sergeant Winner 2. New to the Season 7 Battle Pass are wraps. Wraps are earned through leveling up the Battle Pass and allow you to cosmetically customize weapons and vehicles in-game. So pick your favorite look to match your most stylish outfits. There are 100 tiers in game. So pick your favorite look to match your most stylish outfits. There are... Tommonen tanssi, mikä... Ei näy nimeä. Tuolla on tommonen wrappi ainakin. 100 tiers and over 100 rewards. Rogi oli se. Nyt vähän season 99 rewardi. Mikä vitu spreito olevina? Range from new outfits, pets, toys, emotes and more. Kiakkoja. None of them affect gameplay and you'll keep all the rewards after the season ends. Plus all battle them affect gameplay and you'll keep all your rewards after the season ends. Plus, all Battle Pass owners will get early access to their own island in Creative. A brand new place for you to design games with friends and build your dream Fortnite. The Season 7 Battle Pass is available in the in-game store right now for just 950 V-Bucks. Hope you enjoy Season 7 and we'll see you in-game. Sit Creative Mode, tossa on erillinen video metsin kannalta tämän katan. Noni hei! Joo! Stormwing Plane, Battle Royale. No niin. Wrapsit ja sit tulee nää, joo, näitä skinejä. Menee ajoneuvoihin, shotguneihin ja aseisiin, joo. Ja Can You Only Act 3 tulee. Tätä mä en tiennytkään. Jyssä tuli 2, Gannes tuli 3 noin nopea. Jees, jees. Ja sit tulee, joo. Stormwing Plane. 5 paikkaa. 5 paikkaa, mitä? 5 hengen skuodit. Tai joku vihollinen hyppää se kyytiin, what?
Siinä on machine gun, okei, okay, turretti tossa lentokoneessa. Ja sitten menee tuohon skydiving stateen, kun hyppää tossa. Videokeinyksiä. Täyttö. Ja hei, palloja taas. Ja palloja on muokattu. Vaan 3 palloa voi nyt laittaa. Eiku tu... Voi laittaa 3 palloa selkään kiinni. Ja kun painaa hyppyä, niin se päästää kaikki pallot irti. Ja stack on 10. Siis onks toi nyt, että sehän on pitänyt kädessä niitä. Niin, onks tää nyt joku eri juttu? Ja tässä ei lue paljon toi tekee lämää toi mäsinkaan, niin kyllä se varmaan saa aika hyvää lämää tehdä, kun se on kuitenkin lentokone, niin siellä on aika hankala osua. Ja Scopedaaran ja Termalaaran Scopeva crosshairi vaihtunut. Okei, okay, toi pitää katsoa. Ja Vaulted Items, Shadowstoneit lähtenyt, Portofortti lähtenyt, eli Portofortress näköjään vielä pysyy. Ja sitten on Killerit lähtee pois, Klingerit lähtee pois, Double Barrel Shotgun lähtee pois ja Shockwave Grenade lähtee pois. Jep, ei kuulu. Kiitos raidista. Helvetin omaperäinen. Kiitos, kiitos. Gameplay, map update, iceberg, paikka, frosty flights tulossa, polar peak, happy hamlet. Ja sitten on jotain muita noita nimettömiä paikkoja, mitkä pitää löytää. Can be found. Niin, tää on noita ziplineja. Eli tää ei oo grappleri, vaan täällä on niinku tommosia zippejä. Sillä voi sit mennä. Ja voi ampua samalla. Tää minimap updated. Hieno homma, että tuo minimapinkin päivittää. Turno. Performance. Optimized spawning pickup. Playeri se menee. Onks tossa nyt... Mä en tiedä, onks Fortis vielä se, että jos kuolee, niin jääkö se autoaimi siihen kiiseen ruumiin? Mä olen ollut PC:llä niin paljon, että mä oon huomannut. Kyllä ne kai ruumiit on vähäksi aikaa jäänyt siihen. Milloin servut aukeaa? Servut aukeaa tossa... Ei vielä tiedä, että... Siis yleensä on ollut pari tunnin downtime, mutta ei tiedä. Ja Chappi moti meni, kun Double Barrel lähti ja sitten tuli vielä lentokoneet ja... Shockwave-naarit lähti. Juu, lentokoneessa tosiaan 5 paikkaa. Voi mennä. Ja mitäs Kalamaitti, Dire ja... New section at the bottom of the challenge. Okay. Ja filteringi tulee tonne lockeriin. No niin, nice. Vehicle damage. Niin, kun ampuu jotain... Joo, niinku... autoa tai mönkkää, niin... Siinä näkyy se damage-numero. Ja siinä on erilainen värinäköjään. Joo, tuota Redditissä ehdotettiin. Fortnitein alussa. Toreen tulee päivitys. Vähän näyttää ennemmälle. Ja joo. Store näyttää nytten paljon enemmän niin kuin juttuja tuolta. Linkki näistä, laitetaan linkki näistä. Noin niin. Sitten tosiaan... Joo, vähän veikkaat, 24. päivästä tulee pikkasen jotain... itemeä sinne myyntiin, että ei ole niinku perustoi, että 2 featurea ja 6 dailyä, että sillä on varmaan pikkasen enemmän. Ja replay! Joo, joo. Mitä mobiilille 60 freimiä sekunnissa? Ja creative mode tulossa, no niin. Ja Battle Pass ownerit saa
4 saarta käyttöönsä. Ja 13. joulukuuta niin kaikki saatu käyttöön ilman kelleen Battle Passiäkään. Ja 4 tuntia voi olla siellä Creative-saarella. Ja sit siellä on, joo, siellä on se puhelin siellä. Sillä pystyy tähän niitä kaikkia kopiointeja, mitä näytin siinä videolla. Sit siellä on se lentomoodi. Tai jotain. Näitä on nyt selitetty niin paljon tuolla videossa, että käykää vaikka siellä Taklanilla katsoa se video. Ice Block, Damage Rails, Speed Boost, Timeri, Scoreboardi, Player Spawni. Kaikkea ja muutakin. Chilleritkin löytyy. Ja replays. Nauhoittaa koko 4 tunnin sessio. Mutta tallentaa 30 minuutin kappaleen. Milloin voi päivittää? Eikö se kohta mene toi päivitys? Ei vielä tiedä. Mikä se kohta tuli? Ja Can You Olay V3 ja jotain muuta. Frostbite Sniper Rifle. Mut joo. Semmonen. Niissä olisikohan mitään tärkeät. Voisi katsoa tuolta Redditistä vielä nopeen. Pieni hetki. No niin, ihan hyvää itsenäisyyspäivää ja kiitos Miiralle tilauksesta. Noni. Jees, täällä on näitä juttuja taas, täällä on päivitysjuttuja. Tää nyt vittu, ei tuolla lukenut mitään 9. Et tosiaan se item shoppi, niin sinne tulee enemmän itemejä sitten myyntiin. Ja isompi chanssi, että viimeiset ympyrät menee niinku sinne The Outer Edges of the Map. Elikkä ne menee sinne mapin ulkoreunoille, okei. Okay. Joo, Shockwave Grenade Rip. Ja käyköhän taas silleen, että noi menee saman tien pois, noi lentokoneet, kun niissä on joku ongelma, että pitää äkkiä mennä testaamaan. Klingerit kanssa lähti pois ja RIP. Ja Porto Fortti lähti pois, mutta onhan siellä vielä Porto Fortress. Ja siis onks noi pallot nyt? Noi pallot on näköjään oikeesti se, että niinku ne menee siihen selkään ja niitä voi 3 laittaa se, että niitä ei enää pidä kädessä. No, ei tässä nyt hirveesti enempää oo. Tää järkevää tossa. Valtatkaa turretit sit epikkää silleen. Hei, lisätään turretit noihin lentokoneisiin. Hyvin meni. Ja Battle Pass Overworld. Weapon skinejä tosiaan. Mun mielestä toi Tier 100 ainakin näytti ihan siistillä. Siis mitä siinä lukee, että sen niinku
tier 100 skinny upgradeit, niin ne tulee silleen, että sä outlaivaat niinku vihollisia. Et sitä ei vedetä XP:llä, vaan sitä vedetään silleen, että sä selviydyt. Oikein jännä. Katsotaas, mitä siinä muuten luki? Boards. Joo, outlive, 1000, niinku 1000 vihollis pitää outlivea, eli on semmonen 11 peliä varmaan. Mut joo, semmonen, laitetaan tosta